Onpas täällä ihanan näköistä. Tullut kunnolla lunta. Piristää vähän tämmönen valkeus. Joo, moikka vaan. Ajattelin tehdä tämmösen videon, missä mä nyt päivän mittaan kuvailen kaikkea. En ole aikaisemmin tehnyt tämmöstä, mutta kokeilen nyt tämmösen ihan spontaanin. Nyt vaan menossa kauppaan ja sen sellaista teen varmaan ruokaa sen jälkeen. Mitä nyt jaksan. Mulla on tosiaan uusi lääkitys. Peratsin. On ollut aikaisemmin se sama lääke, mutta nyt se on vähän isommalla annoksella. Se väsyttää tosi paljon. No, ehkä tää ulkoilu vähän piristää. Mä en löytänyt edes lapasia. Ne on kaikki ihan hukassa meidän tuohon eteisen vaatteet. Niin näpit vähän jäässä tässä. Joudun varmaan lopettaa kuvauksen vähäksi aikaa. Enkä mä tiedä, viitinkö mä tuolla kaupassa oikein kuvata mitään. Kilpakkaa. Varsinkin sitten siinä vaiheessa, kun se sitten myös niin kuin jo, tietysti se muuttui vähän merkittävää. Sieltä Korkean sukuseurasta soitettiin kerran meille. Oli tietysti lankapuhelin, niin se vastasi. Ja sitten mä kuulin vaan tämmöisen, siinä ei ole ammattikoulussa, siellä kysellään tämmöisen, Masa on ammattikoulussa, juu, Levysekkä Hitsari tulee. Joo, mulla on hiuksetkin ihan rasvaset ja kauhean näköiset, että mun pitäis mennä suihkuunkin. Ja suihkussa käyminenkin on nykyään mulle tosi voimien ponnistus, että en oikein saa aikaiseksi sitäkään. Että joskus on mennyt niinku pahimmillaan ehkä jotain 8 tai 10 päivää, että mä en oo käynyt suihkussa. En tiedä, tänään varmaan käyn suihkussa sitten. On hyvä se jääkaappi, mikä hyödyntää sitä.